Moikka moi! Teitä on jo 90 000 täällä! Tuo on ihan järjetöntä! Eli nyt on spesiaalin aika ja mun kanavalleni spesiaali tarkoittaa nimenomaan jotain sellaista videota, mitä mä en normaalisti tekisi. Ja nyt on siis aika reagoida vanhoihin kuviin. Eli mä näytän teille muutaman lapsuuskuvan, ihan siis vaan pari. Siitä pari teiniajan kuvaa ja sit muutaman noista mun blogi lukio amisajoista. Nimittäin mä en teininä kauheasti ottanut kuvia ja mulla ei oo täällä noita mun lapsuuskuvia kauheasti niin. Ei niin. Mut jes, pitämättä puhetta aloitetaan. Eli tässä kuvassa mä roikun pyykkinarussa meidän pihalla. Maailman onnellisin irvistys ikinä, pieni Peppi pitkä tossu. Ja mä muistan, mä löysytin tuota pyykkinarua sen verran joskus, että seuraava, joka roikkuu siinä, niin se niinku romahtaa. Joo, mä tiedän, mä olin hyvin ilkeä. Mut sit mä en muistanut sitä, ja mä menin sitten itse siihen, ja mä tipuin sit alas, ja mulla lähti ilmat pihalle, ja se oli kauhean tunne ikinä. Tosi moni valittaa siitä, että mä puhun niin nopeasti, niin mä yritän olla puhumatta liian nopeasti. Mutta tää on yksi mun lempparikuva ikinä. Tuolla mun pikkuveli taustalla, mä en tiedä haluaako hän olla videolla, joten hänen kasvot blurataan. Mutta kattokaa, miten onnellinen prinsessa mä olen. Mä muistan niin elävästi, kun äiti kysyi multa, että mitä mä toivon synttärilahjaksi. Ja mä sanoin, että prinsessa kautta keijupukua. Ja sit kun mä sain sen, niin mä en kehannutkaan pitää sitä. Ja tossa on niinku mun ilme, kun mun sit piti pitää sitä. Sit ehkä yksi suloisin kuva minusta ikinä on mun ekan luokan koulukuva. Mä en oo varma, onks mä ekalla luokalla tässä. Mut siis tää on koulukuva kuitenkin, niin olemmeko muuttuneet, no. Tässä on kuva minusta 7-luokalla ollessani ja ensimmäinen ulkomaanmatka Mallorcalla. Mutta kattokaa, mitä tapahtuu tästä vuosi. Boom! 8. luokka happened. Mä leikkasin tasaisen otsatukan. Mulla on magneettilävistys. Tuo on magneettilävistys. Mulla ei oikeesti ole lävistys, mutta mä halusin kokeilla, miltä mä näytän lävistyksen kanssa. Ja mä hukkasin ton lävistyksen, kun mä aivastin vessassa, niin se vaan lensi jonnekin. Mä tykkäsin kuunnella metallimusiikkia ja edelleen kuuntelen. Varsinkin Five Finger Death Punch ja Sabaton on sellaiset, jotka jäi. Mä kuuntelen edelleenkin niitä vanhoja biisejä. Et jotkut asiat ei oo muuttunut. Sit heti sen perään mä taisin ottaa, joo, tää on varmaan samana päivänä otettu kuva. Mut mulla on tossa tommonen raksi silmän päällä sen takia, että se oli sille. Itse asiassa tollon mä latasin Picasa-nimisen kuvaeditointiohjelman mun koneelle, niin mä jotenkin niin innoittuin noista kauheista symboleista, mut joo. Sitten on yksi tämmönen vahinko-otoskuva. Tää oli vähän tällainen, että no katsotaan vaan miltä silmät näyttää, mitä korkeammalla mä laitan kameraan. Ja tää on itse asiassa Zone yksi lempparikuvista ikinä. Ja mä en tiedä miksi. Mä oon tässä kuvassa about 15-vuotias. Mä aloin kirjoittaa blogia. Voidaan verrata tota itse asiassa tähän kuvaan, joka on otettu viime vuonna. Sanotaanko, että mieluummin olen 20 kiloa isompi kuin tuo, mitä aiemmin olin. Ja ei millään tapaa tervettä suhdetta esimerkiksi ruokaan. Et mähän en tuohon aikoihin syönyt tyyli mitään. Nyt päästään siihen aikaan, kun mä siirryin amikseen kautta lukioon. Mä kävin medialukioon siis. Ja mä innostuin suurentavista piilolinsseistä, koreakosmetiikasta ja sellaisesta, että mä halusin näyttää nukelta. Mulla on mun isän vanha huppari tossa päällä, tommonen yli iso huppari. Ja ei sillä, oikein suloisen näköinenhän minä olen. Mut pitää vaan muistaa, mikä tekee minusta niin suloisen ja nukkemaisen näköinen, on nuo piilolinssit. Ja valitettavasti en voi enää ihailla niitä sen takia, että mitä se teki mun silmille. Angry Birds -paita! Miksi mä kuulostin niin ärsyttävältä? Tilasin eBaystä ylisuuret silmälasit, siis ei noissa ollut vahvuuksia. Mitä sanottiin hipsterlaseiksi silloin. Ja kävin ottaa sitten kuvia. Varmaan duckface oli uusi juttu silloin. Wow! Mä näen tähän rölliltä. Mulla on ollut kunnon leijonan harja aikoinaan. No mun ihan omat hiukset, mutta huomaa miten ne ohenee. Niin kuin mitä alemmas menee, mitä pitempi onpi, niin ne vaan ohenee. Mut joo, siinäkin on piilarit. Ja kaikki kuvat piti ottaa yläkantista sen takia, koska silmät näyttää vain niin paljon isommilta. Mä oon jo melkein 18 näissä kuvissa. Pitäis aikuistua, Mulla oli piti aina olla hirveä niinku hiukset. No mä haluun vieläkin semmoset, mut joo, tää ei oo edes niin paha kuva.
No on se vähän, mut ei silleen! Lukion ekalla tai tokalla sain ensimmäisen älypuhelimeni. Ja tässä oli ensimmäinen meikitön kuva minusta sosiaalisessa mediassa. Mut mulla on silti piilarit. Mikäli tykkäsitte videosta, niin pistäkää peukkua ja vielä kerran ihan älyttömän iso kiitos, että olette tilanneet kanavani, että teitä kiinnostaa katsoa näitä videoita. That makes my day. Joten kiitos kun katsoitte ja me nähdään taas pian, joten moikka moi!